A-Talkissa tänään. Vaihtoehtohoidoista avun saanut Elisa Lindblom, homeopaatti ja lääkäri Liisa Sulkakoski, dosentti Markku Myllykangas ja ylilääkäri Hannu Lauerma. Vaihtoehtohoitoja aiotaan rajoittaa lailla. Elisa Lindblom, sinä olet käyttänyt 10 vuotta erilaisia vaihtoehtohoitoja perheesi kanssa. Minkälaisia kokemuksia sinulla on? No meillä on kyllä pääasiassa ihan tosi positiivisia, et en kyllä tunnista mitään tällaista lumevaikutushommaa. Ja jotenkin niin itse musta tuntuu, että jos mä koen, että mä saan apua jostakin vaikka sit homeopatiasta, niin mun mielestä se on aika sitten semmoista tekopyhää, että joku ulkopuolinen rupeaa mulle sanomaan ehkä vähän holhoavaakin, että siitä ei ole mitään apua, jos mä ihan oikeasti siitä on avun saanut. Kannatatko tällaisia rajoituksia, että jotkut, esimerkiksi raskaana oleva nainen ei jatkossa voisi mennä vapaasti, vaan lääkärin kanssa yhteistyössä sitten luontaishoitoon? No, mulla on itsellä 3 lasta ja mä oon kaikki 3 raskausaikaa hoitanut itseäni just esimerkiksi homeopatialla ja oon saanut siitä tosi hyvän avun. Enkä näe kyllä mitään semmoista syytä, että minkä takia se täytyisi kieltää päinvastoin, koska sitten taas jos miettii, että niin kuin mäkin itse tosi paljon lääkärien kanssa tästä asiasta on puhunut, että mitä voi raskausaikaan tehdä ja mitä ei, niin siellä tulee tosi usein vastauksia, että no voi, että sä et voi välttämättä ottaa sitä lääkettä, sitä kemiallista lääkettä. Niin sitten taas esimerkiksi homeopatialla niin voi saada sitten lempeästi sen avun, että se on niin kuin mitä mainioin siinä.